Tervehdys ja tervetuloa Ukraina Tilannestudioon. Tällä kertaa aiheena olisi tuo Mustanmeren taistelut. Vaikka nyt en mikään merivoima-asiantuntija olekaan, niin siellä on viime kuukauden aikana tapahtunut erittäin mielenkiintoisia asioita. Ja ajattelin, että hieman tarkastelta sitä, että miten nämä taistelut tässä viimeisen 18-19 kuukauden aikana tällä Mustanmerellä on edennyt ja miten se tarkoittaa Ukrainan ja Venäjän sodankäynnin jatkumisen kannalta. Tässä ensimmäisessä kuvassa näkyy, että mikä oli suurin piirtein Ukrainan merivoimien vahvuus ennen Venäjän hyökkäystä viime vuoden alkupuolella. Eli Ukrainan merivoimat oli varsin vaatimattomat, he oli menettänyt Krimin valtauksen yhteydessä niin pääosan kalustostaan. Eli käytännössä heillä oli noin 15 000 sotilasta, joista sitä merellistä komponenttia, eli laivoilla olevaa väkeä oli vain vajaa kolmannes. Heillä oli yksi ainut isompi alus, yksi fregattiluokan taistelualus, yksi korvetti, kymmenkunta partioalusta, vähän miinantorjunta- ja maihinosukykyä, hyvinkin vähäisesti, hyvin pieni meri-ilmavoimat tukemassa merivoimien toimintaa ja sitten kaksi merijalkaväkiprikaatia tukiosien kanssa ja jonkin verran rannikkojoukkoja. No tätä joukkoa vastaan niin Venäjä pystyi asettamaan oman Mustanmeren laivastonsa, joka oli täysin ylivoimainen, kattoo sen aluskalustoa, 6 sukellusvenettä, risteilijä, 5 fregattia, 14 korvettia, ohjusvenettä, mittava määrä partioaluksia, maihinosukykyä miinasodan käyntikykyä. Pelkästään noilla maihinosualuksilla niin Venäjällä oli kyky yhdellä lastilla pudottaa 1000 merimiinaa merialueella, jos oli tarpeen, ja Venäjällä perinteisesti on mittava miinuttamiskyky. Sen lisäksi sitten meri-ilmavoimaa, yksi hävittäjärykmentti ja sukellusvenetorjunta helikopterirykmentti tukemassa tätä meristä kykyä. Ja sitten se merijalkaväki, yksi armeijakone esikunta, 2 merijalkaväkiprikaatia, tukiosia ja rannikkojoukkoja. Eli täysin ylivoimainen suorituskyky Ukrainaan nähden. Sodan alussa, kun Venäjä lähti tosiaan, tai hyökkäyksen alussa, kun Venäjä lähti miehittämään Ukrainaa, niin merivoimilla oli varmasti tukeva rooli tässä. Pitää muistaa, että Venäjä on perinteisesti maavoimat on se tärkein puolustushaara meri-ilmavoimien tehtävänä ja roolina on tukea maavoimien taistelussa. Ja tässä nyt oletettiin, että kysymyksessä on hyvin lyhyt operaatio, viikon parin operaatio, kun Ukraina on miehitetty, mutta siinä vaiheessa, kun kävi selväksi, että tämä taistelu jatkuu ja Ukraina ei antanut, vaan edessään sota, niin oletettavasti Venäjä tarkisti tätä ja Venäjän Mustanmeren laivaston osalta tarkistettiin, että mitkä on se roolit ja tehtävät tässä sodassa. Ja oletettavasti tässä kuvassa niin on esitetty arvioita siitä, kun katsoo, että miten venäläiset on toiminut, että mitkä ne venäläisten tavoitteet olisi ollut tässä merellisessä operaatiossa. Ehkä se tärkein tavoite on varmaan, että saadaan merenherruus ja ilmanherruus tuossa koko Mustalla merellä, mukaan lukien nämä Ukrainan rannikon edusta. Tämä mahdollistaisi merisaaron, ja pitää muistaa, että Ukrainan kaupasta ennen Venäjän hyökkäystä noin 50% kulki meritse Mustanmeren kautta, eli se oli hyvin tärkeä merireitti Ukrainan talouden kannalta. Eli merisaaron aikaansaaminen totta kai vei selityksiä Ukrainalta jatkaa taistelua. Sen lisäksi merivoimalla todennäköisesti oli tehtävänä tukea maavoimien taistelua, kun maavoimat hyökkäsi sieltä Krimiltä Hersonin kautta kohti Odessaa, niin tukea sitä maavoimien hyökkäystä, sitoo Ukrainan maavoimia tekemällä harhautuksia ja luomalla maihinnousu-uhkaa, joka pakottaisi Ukrainan sitomaan voimaa sinne selustan suojaamiseen. Tämän lisäksi varmaan myös varauduttiin tekemään näitä ohjus- ja ilmaiskuja mereltä sinne Ukrainan selustaa. Tuolla Asovanmeren suunnalla niin merivoimat varautui, Venäjän Mustanmeren laivasto varautui tukemaan maavoimien taistelua joukkojen ja materiaalin siirroissa meren ylitse. No tässä kuvassa niin voi arvioida sitä, että mitkä sitten Ukrainan tavoitteet oli tässä, kun ottaa huomioon, miten vähäiset suorituskyvyt heillä oli käytössään, niin mihin he pyrkivät todennäköisesti tällä merellisellä operaatiolla. Ukrainalle todennäköisesti oli hyvin tärkeää, että he pystyisivät rikkomaan sen merisaaron, estämään maihinnousut, eli torjun kaikki maihinnousut, tuottaa tappioita Venäjän merivoimille ja estää sitä tukemasta maavoimien operaatioita siellä Odessan itäpuolisella alueella ja kiistää Venäjän meren ja ilman herruus tuolla alueella, etenkin tuolla Ukrainan rannikon edustalla. Ja tässä taistelussa noi Käärmesaari ja nuo merellä olevat Boiko Towers, eli porauslautat,
kun siellähän on öljy- ja kaasukenttiä, niin nämä öljy- ja kaasukentillä olevat porauslautat niin on aika tärkeitä. Tuo Kärmessaari on keskeinen sen takia, että se on siinä Ukrainan rannikon aivan eteläosissa, noin 40 kilometriä mantereelta oleva saari. Ja Venäjälle se oli tärkeää, että jos se pystyy ottamaan tämän Kärmessaarin haltuun, niin se tarjoaa heille lavetin, mihin he voi sijoittaa pitkän kantaman ilmatorjuntaa, pitkän kantaman meritorjuntaohjuskykyjä, joka mahdollistaa sen, että kyetään tukemaan sitä merisaartoa, kyetään luomaan tilannekuvaa. Sen kautta pystytään, sen avulla pystytään hallitsemaan tuota Tonavan suistoa ja tukemaan tarvittaessa myös Transnistrian suuntaan tehtävää operaatiota, koska siellä Transnistriassa Venäjällä on kaksi pataljoonan taisteluosastoa. Ja se, niiden aiheuttama uhka voitaisiin vahventaa tuolta Kärmessaaren kautta ja sitoo edelleenkin Ukrainan voimia. Nämä porauslautat siellä Krimin edustalla on tärkeitä sensorialavetteja, eli Venäjä sijoitti sinne erilaisia sensoreita, että he pystyy pitämään ilma- ja meritilannekuvaa yllä, etkö sodankäynnin järjestelmiä ja myös jonkin verran aselavetteja. Ne sijoitettiin näille porauslautoille. Ja nämä porauslautathan Venäjällä oli ollut hallussaan jo 2015 eteenpäin. Eli keskeistä Venäjällä oli saada Kärmessaari haltuun, koska se antoi edellytyksiä sitten toteuttaa nämä muut tavoitteet. Ja Ukraina oli tietenkin yhtä tärkeää estää Kärmessaarin haltuun joutuminen. No, siinä heti sodan alussa Venäjä pystyi kuitenkin toteuttamaan tämän ensimmäisen tavoitteen Kärmessaarin valtauksen. Se vallattiin siinä heti ihan sodan alussa, joka oli aika helppoa, koska siellä ei mitään kunnon puolustusta ollut järjestetty. Mutta kuitenkin, ja kun noin kuukausi oli käyty taisteluita, ja niin kuin tässä kuvassa näkyy, taisteluja käytiin vielä silloin 25. päivä maaliskuuta, niin käytiin vielä siellä Pohjois-Ukrainassa. Venäläiset edelleenkin yritti Kiovaa saartaa ja vallata ja etenivät Hersonista kohti Odessaa. Kärmessaari oli tosiaan kyetty jo valtaamaan ja noi Ukrainan merivoimat oli käytännössä lyöty. Se Ukrainan ainoa fregatti, he itse upottivat sen fregatin estääkseen sitä joutumasta venäläisten haltuun. Muu aluskalusto, niin pääosa siitä oli tuhoutunut venäläisten ilmaiskuissa ja ohjusiskuissa. Mutta se ei tarkoittanut kuitenkaan sitä, että Ukrainan merivoimat olisi antanut periksi. 25.3. saatiin ensi varoitus siitä, että tämä taistelu Mustallamerellä ei vielä ollut suinkaan ollut ohitse. Ukraina pystyi silloin Bayraktarin lennokeilla iski tuonne Bernianskin satamaan, missä oli kolme venäläistä maihinnousualusta tuomassa materiaalia Venäjän maavoimille. Ja Bayraktarin iskulla niin kyettiin yksi alligaattoriluokan maihinnousualus upottamaan ja kahta muuta maihinnousualusta vaurioittamaan. Ukraina aloitti sen jälkeen operaation Kärmessaaren valtaamiseksi. Se operaatio aloitettiin sillä, että 14. päivä huhtikuuta Ukraina onnistui upottamaan Venäjän Mustameren laivaston lippulaivan ristelijä Moskvaan. Ja Moskva oli hyvin tärkeä Venäjän Mustameren laivastolle, koska se oli heidän suorituskykyisin ilmatorjunta ja ilmavalvonta lavettiinsa. Se oli mittavat isot tutkajärjestelmät, mittava ilmatorjuntauskapasiteetti ja sillä taattiin, että siellä Kärmessaaren edustalla heillä oli ilmatilan hallinta ja kyettiin kiistämään Ukrainan ilmavoimien toiminta-alueella ja myös lennokkien toiminta-alueella. Ukraina onnistui upottamaan Moskvan yöllisellä operaatiolla hyödyntäen sitä tosiasiaa, että he tunsi kyseisen kalustoja ja venäläisten toimintatavat aika tarkkaan. Edelleen lähteiden mukaan niin Ukraina tiesi, että käytännössä Moskova pystyi valvomaan noin 180 asteen sektoria, eli puoli ympyrää, eli käytännössä mihin Moskovan päätutkat ja sensorit katsoi, niin selustapuolella valvonta oli huomattavasti heikompaa. Ja eräiden arvioiden mukaan ukrainalaiset harhautti venäläisiä parilla Bayraktar-lennokilla, jolloin venäläiset kiinnitti huomiota näihin lennokkeihin, ja sen jälkeen iskettiin sitten vastakkaiselta puolelta kahdella Neptun-meritorjuntaohjuksella, jotka osuivat Moskovaa ja upottivat sen joidenkin tuntien kuluttua. Tämä Neptun-meritorjuntaohjusjärjestelmä on Ukrainan meritorjuntaohjusjärjestelmä, joka ei ollut vielä täydessä operatiivisessa valmiudessa silloin, kun hyökkäys alkoi, mutta ukrainalaiset hyvin nopeasti saivat sen täyteen taisteluvalmiuteen ja hyödynsivät sitä. No, Moskovan upotus
Huhtikuun lopulla tahtoin sanoa sitä, että Ukrainalle tuli toiminnan vapaus sille Kärmessaaren ilmatilassa, ja he aloittivat 26.4. eteenpäin noin 3 viikon aikana, tekivät 10 lennokki- ja ilmaiskua sille Kärmessaarelle, tuhosivat sieltä 4 ilmatorjuntalavettia, 1 komentopaikan, upottivat 4 Raptor-partiovenettä, menee merivoimilta yhden maihinnousualuksen ja tuhosivat jopa yhden Mi-8 helikopterin, joka oli laskeutunut saarelle. Ja eräinen tietojen mukaan myös sinne täydennyksiä tuova huoltoalus ja Venäjän mustamerilaivaston uusi lippulaiva fregatti Admiral Makarov olisi vaurioitunut näissä iskuissa myös. Siinä tuli noin kuukauden tauko siinä toukokuun lopusta tuonne kesäkuun puolelle, mutta kesäkuun puolessa välissä Ukraina taas aloitti uuden sarjan iskuja, ja se onnistui iskemään 2 harpuunohjuksella, mitä se oli saanut lahjoituksena Tanskalta, venäläisen ison avomerin hinaajaa, joka oli tuomassa Kärmessaarelle täydennyksiä, muun muassa uusia ilmatorjuntajärjestelmiä. Sen jälkeen se iski muutama päivä myöhemmin 20.6. ohjuksilla näihin porauslauttoihin, kiistääkseen venäläisiltä niiden porauslauttojen käytön sensorilavetteina ja ELSO-alustoina. Ja sen jälkeen 21.–29.6. niin Ukrainan ilmavoimat ja maavoimat iski sekä ilmaiskulla että pitkän kantaman tykistöiskuilla saarelle yli 12 kertaa. Tuhosivat lisää ilmatorjuntalavetteja, yhden venäläisen KA-52 taisteluhelikopterin, joka oli sillä saarella, ja aiheuttivat mittavia tappioita. Venäjä yritti estää näitä iskuja. Se yritti iskeä ukrainalaisten tykistöjen ohjusasemiin omilla ilmaiskuillaan, ohjusiskuillaan, mutta ei juurikaan onnistunut niissä. Ja kun tappiot koko ajan kasvoi ja kävi selväksi, että Venäjän merivoimat ei enää voinut toimia turvallisesti siellä Kärmessaaren ympäristössä, niin venäläiset hyvän tahdon eleinä, niin kuin he itse sanoivat, päättivät ja ilmoittivat vetäytymänsä saarelta kesäkuun lopussa, kesäkuun 30. päivä. Ja muutama päivää myöhemmin, 4. päivä heinäkuuta, ukrainalaiset joukot miehitti Kärmessaaren. Samaan aikaan, kun Kärmessaaren taistelua käytiin, ja kun mitä selvemmäksi kävi, että Venäjä todennäköisesti menettää Kärmessaaren, niin Venäjä pyrki häiritsemään meriliikennettä ja tukea sitä merisaartoa. Ja pudotti arvioiden mukaan 4-600 merimiinaa sinne vesialueelle ajelehtimaan ajomiinoina, niin että ne häiritsisi meriliikennettä alueella. He yrittivät naamioida nämä ukrainalaisiksi miinoiksi ja yrittivät esittää, että nämä on ukrainalaisia miinoja, jotka on lähtenyt ajelehtimaan Odessan suojaksi asetetuista merimiinotteista ja että ukrainalaiset olisivat syynä tähän kyseiseen uhkaan. Ukrainalaiset pystyivät kuitenkin nopeasti osoittamaan, että niitä miinoja, joita sieltä merestä nostettiin, niin niiden sarjanumojen perusteella, että kyseessä oli ukrainalaisia merimiinoja, jotka oli jäänyt Venäjän asevoimien haltuun silloin, kun Krimi vallattiin 2014. Eli he pystyivät osoittamaan aika nopeasti, kuka tämä oikein syyllinen on. Nämä ajelehtivat merimiinat on aiheuttanut vaaraa tosiaan meriliikenteelle. Syyskuun alussa yksi Romanian laivaston miinaraiva ei vaurioitu, kun se oli raivaamassa näitä miinoja. Ja kaikkiaan 10 ajomiinoja on Ukrainan, Romanian, Bulgarian ja Turkin merivoimien toimenpitein raivattu tuolta merialueelta, mutta tässä ei ole monta viikkoa ollut, kun yksi siviilirahtilaiva vaurioitui jälleen miinaan ajossa, eli se uhka siellä edelleen on olemassa. No kun Kärmessaari oli vallattu, niin ukrainalaiset ei jäänyt laakereille lepäämään, vaan ne jatkoivat selkeän operaatioita ja tavoitteena kiistää Krimin käyttö Venäjän Mustameren laivastolta. Heinäkuun ensimmäinen päivä he teki ensimmäisen pitkän kantaman droneilla iskun Venäjän mustamerilaivaston esikuntaa vastaan Sevastopolissa. Sen iskun vahingot oli hyvin, hyvin vaatimattomat, koska näiden ensimmäisten pitkän kantaman droneen hyötykuorma oli varsin pieni. Sen verran ne kuitenkin aiheutti levottomuutta, että Venäjä peruutti sille päivälle suunniteltu merivoimien paraatin muun muassa. Heinäkuun alussa 9. päivä heinäkuuta ukrainalaiset kykeni tekemään mittavamman iskun, kun se iski Sulan lentotukikohtaan risteilyohjuksella. Eli Ukrainalla oli tuotannossa ilmeisesti vientiin eräinen tietojen mukaan Saudi-Arabiaan suunniteltu tämmöinen maasta laukastava risteilyohjusjärjestelmä. Ja tämän järjestelmän ukrainalaiset olisivat saaneet operatiivisen valmiuteen ja iskivät sille tosiaan Sulan lentokentälle tai lentotukikohtaan ja tuhosivat ainakin 8 Venäjän merivoimien rynnäkköhävittäjää sinne tukikohtaan.
Tätä seurasi 20. elokuuta uusisku, jossa iskettiin droneilla Krimin ilmapuolustusta vastaan ja jälleen kerran Mustameren laivaston esikuntaa vastaan. Vähän yli viikkoa myöhemmin 28. elokuuta niin Ukraina teki uuden iskun tällä kertaa lennokilla ja käytti nyt näitä kauko-ohjattuja aluksia, eli USV-tä, Uncrewed Surface Vessels, eli kauko-ohjattuja kajakkeja, jos näin sanoo, jossa oli useamman sanan kilon raiden lasti. Ja näillä iskettiin sinne Sevastopolin sotasatamaan ja sen lähialueella risteleisiin venäläisiä laivoja vastaan. Eräinen tietojen mukaan tämä Admiral Makarov-fregatti, Mustameren laivaston nykyinen lippulaiva, olisi taas kerran vaurioitunut näissä iskuissa, ja ainakin yksi miina torjunta-alus olisi vaurioitunut myös iskuissa. No, katsoo tilannetta viime vuoden syksyllä 2022, niin Kärmäsaaren menetys ja iskut Kremlille oli jo muuttanut sitä tilannetta tuolla luoteisella Mustalla merellä merkittävästi. Venäjällä oli käytännössä mennyt kyky merikoukkaukseen tai harhautuksen tekemiseen ja maavoimien tukemiseen sillä Ukrainan rannikon edustalla. Ukrainan merimiinotteet, niitä ei oltu edes yritetty lähteä haastamaan, ja nyt kun Ukrainan meritorjuntakyky oli osoittautunut aika tehokkaaksi, niin Venäjän merivoimat ei käytännössä uskalla toimia 200-300 kilometriä lähempänä Ukrainan rannikkoa. Ja Kärmäsaaren menetys taas tarkoitti sitä, että edellytykset pitää merisaartoa, niin vaikeutui merkittävästi. Eli kuitenkin edelleen oli, eli Ukraina kykeni kiistämään Venäjän merenherruuden ja ilmaherruuden tuossa oman rannikonsa edustalla. Venäjä kykeni edelleen jatkamaan niitä ohjus- ja ilmaiskuja sieltä mereltä Ukrainan siviili-infrastruktuuria vastaan läntisessä Ukrainassa, mitä se koko sodan ajan on tehnyt. Siellä Asuvan meren puolella tämä lennokkiuhka jossain määrin rajoitti venäläisten merivoimien toimintaa siellä huolto- ja kuljetustukena maavoimille. Maavoimille ainakin ajallisesti silloin tällöin. No, siinä syksystä kevääseen asti talvikaudella, jotenkin huonoin sää- ja sääolosuhteiden ja purjehdusolosuhteiden takia, niin toiminta oli vähäisempää. Mutta viime toukokuussa Ukraina sitten käynnisti taas uudestaan kampanjan Krimiä vastaan ja Mustameren laivastoa vastaan mittavammassa määrin. 25. toukokuuta Ukraina iski ilmeisesti USV:llä Venäjän Mustameren laivaston tiedustelualusta Ivan Kursia vastaan. Ja mielenkiintoista oli se, että Ivan Kurs oli silloin eteläisellä Mustalamerellä vain noin 140 kilometrin päässä Bosporin salmista. Eli osoitti, että nämä USV:n kanto- ja toimintasäde oli aika mittava. Ja toisaalta myös se, että Ukrainalla on meritilanne kuvaa myös sieltä eteläiseltä Mustalta mereltä mahdollistaen tämmöisten iskujen tekemisen. Ivan Kurs ilmeisesti vaurioitui tässä iskussa jossain määrin, kuinka vakavasti siitä ei ole tietoa. Tätä seurasi 17. heinäkuuta se USV-isku Kertsinsalmen siltaa vastaan, joka onnistui varsin hyvin. Ja ainakin kahdella USV:llä, kaksi USV:tä onnistuttiin ajamaan sen sillan alle ja räjäyttämään niin, että silta vaurioitui merkittävästi ja sen käyttäminen raskaan liikenteen kulkuväylänä niin on estetty pidemmäksi aikaa. 4. elokuuta Ukraina julisti meriliikenteen venäläisiin satamiin ja venäläiset rahtilaivat laillisiksi maaleiksi. Ja taustalla oli se, että Ukrainalla tai Venäjä oli suostunut tähän viljanvientisopimukseen viime vuoden puolella, että ukrainalaista viljaa voitiin kuljettaa meritse etenkin tuonne Afrikkaan ja Lähi-Itään, missä oli suurimmat asiakaskunnat, mutta elokuun alkupuolella Venäjä sitten irtisanoutui tästä viljavientisopimuksesta ja ilmoitti, että se ei salli tätä viljavientiä. Samaan aikaan se oli aloittanut aikaisemmin ohjusiskut Odessan suunnassa, Odessan satamaa ja näitä viljasiiloja ja varastoja vastaan vaikeuttaakseen tätä viljavientiä. Ukraina tosiaan vastasi omalla julistuksella ja julisti, että venäläinen meriliikenne on tästä eteenpäin heille kohde. Ja tätä seurasi hyvin nopeasti 4.8. USV-isku venäläistä tankkeria vastaan, joka purjehti Kertsinsalmen sillan lähistöllä vaurioittain kyseistä tankkeria vakavasti. Tämä Ukrainan osoittama kyky iskeä myös rahtiliikennettä vastaan niin on pakottanut Venäjä jossain määrin tekemään saattuetoimintaa suojataakseen ainakin itselleen tärkeitä asekuljetuksia merellisellä alueella. Syyskuu on sitten ollut hyvinkin vilkas aika tuolla Krimin ympäristössä.
syyskuun 11-14 päivä Ukraina teki sarjan menestyksekkäitä operaatioita. Syyskuun 11 päivä Ukrainan erikoisjoukot ja merijalkaväki valtasivat takaisin nämä öljy- ja kaasuporaustornit sieltä Krimin rannikon edustalta. Ne on noin 150 kilometriä Krimin rannikolta, ne lähemmät porauslautat noin 100 kilometriä Ukrainan mantereelta. He pystyvät myös iskemään Krimin ilmapuolustusta vastaan ja tuosivat yhden S-400-järjestelmän luoterannikolla. Ilmeisesti lennokki-iskuilla aika kyllästettiin kyseinen ohjusjärjestelmä ja selkeän sitten Storm Shadow-ristelyohjuksella onnistuttiin lamauttamaan kyseinen yksikkö. Tätä seurasi hyvin nopeisen tahtiin sitten ilmaisku Sevastopoliin, missä Ukraina käytti 10 Storm Shadow-ohjusta ja samaan aikaan iskettiin ilmeisesti 3 USV:llä sen Sevastopolin sotasatamaan. Nämä ohjusiskut, vaikka osa ohjuksista venäläiset kykeni ampumaan alas, niin niillä kyettiin tuhomaan kuivatalakalla olleet kiloluokan sukellusvene ja yksi maihinnousualus. Ja tämän isku oli, voi sanoa, että tuplajättipotti Ukrainalle, koska näitä kiloluokan aluksia ilmeisesti vain 5 toimintakuntoista on Mustanmeren laivastolla tällä hetkellä. Ja ne on kykeneet ampumaan Kalibr-ristelyohjuksia, eli menettiin 20% tästä merellisestä iskukyvystä yhdellä iskulla. Ja samalla meni myös se kuiva telakka, vaurioitui pahasti, joka vaikeuttaa sitten Venäjän Mustanmeren laivaston tukeutumista ja ylläpitoa siellä Sevastopolissa. Ja samoin tämä maihinnousaluksen menetys oli tietenkin myös iso isku. Ja isompien ja tärkeimpien alusyksiköiden menettäminen on Venäjälle ongelma, koska Turkki on sulkenut Bosporin salmen, eli se ei salli ulkomaisten sota-alusten tulemista Mustallemerelle niin kauan kuin tuolla sota on käynnissä. Eli Venäjä ei pysty täydentämään Mustanmeren laivaston tappioita isompien alusyksiköiden osalta niin kauan kuin sota on käynnissä. Tätä hyvin menestyksekästä iskua täydennettiin 21. ja 22. päivä syyskuuta, kun iskettiin toinen isku. Toinen S-400 ilmatorjuntaohjusjärjestelmä tuhottiin ja tehtiin samalla myös isku lentotukikohtaa vastaan. Sen tuloksista ei ole vielä tarkempaa tietoa. Ja sitten tehtiin merkittävä isku, kun iskettiin Storm Shadow -ristelyohjuksella Mustanmeren laivaston esikuntaan. Eli tähän mennessä sitä esikuntaa vastaan oli toimittu droneilla, joiden tuhoamiskyky on aika pieni, mutta tässä Storm Shadow-iskulla niin aiheutti merkittäviä vaurioita sinne esikuntaan. Ilmeisesti siellä oli samaan aikaan käynnissä joku ylemmän päällystön kokous ja useampi korkearvoinen upseeri kuoli ja haavoittui tässä iskussa. Nyt kun katsoo tilannetta tässä syyskuun loppupuolella, niin kuvasta näkyy, niin tilanne on edelleenkin muuttunut epäedullisemmaksi Venäjälle. Ukraina on kyennyt ottamaan haltuun noi porauslautat tuolta Odessan edustalta tai Krimin edustalta. Tämä tahtoo sanoa sitä, että Venäjän kyky valvoa ja saada meritilanne kuvaa tuolta Ukrainan rannikon edustalta on heikentynyt ennestään. Ja taas Ukrainan kyky pitää tilanne kuvaa yllä tuolla Krimin edustalla on parantunut. Eli käytännössä Venäjä on menettänyt merenheruuden ilmaheruuden tuolla läntisellä Mustalla merellä. Sen kyky toimia tuolla alueella on heikentynyt merkittävästi myös eteläosissa johtuen tästä USV-uhasta. Ukrainan rannikko ei pysty enää uhkaamaan millään maihinnousulla tai muulla vastaavalla. Mitä se kykenee tekemään, niin se pystyy jatkamaan niitä ohjusiskuja, mutta niitäkin enää tuolla Krimin edustalta, että kauhean paljon länteen eivät uskalla enää todennäköisesti ajaa. Ja sodan jatkumisen kannalta Niin tämä merkitsee sitä, että mielenkiintoista nähdä, miten Krimille käy. Ja jos Ukraina kykenee jatkamaan näitä iskujaan, niin kovin montaa syyskuun puolenvälin iskujen kaltaista iskua, niin Venäjän Mustanmeren laivasto ei voi ottaa vastaan. Se on menettänyt merkittävää suorituskykyä sen kiloluokan aluksen kautta ja kuivatelakan menettämisen kautta. Pari vastaavaa iskua, niin venäläiset joutuu todennäköisesti arvioimaan, että kannattaako jättää niitä parhaimpia suorituskykyjä, joita on hyvin vähän käytössä enää sinne Sevastopoliin, vai joudutaanko se tukeutuminen siirtämään Novorossiaan sinne Venäjän mantereen puolelle useamman sadan kilometrin päähän, mistä on paremmassa suojassa. Mutta kahto sanoa sitä, että toimintaedellisyykset läntisellä Mustallamerellä heikkenee entisestään merkittävästi ja Krimin puolustaminen vaikeutuu. Ja todennäköisesti venäläiset pyrkii kuitenkin edelleen pitämään
kiinni Sevastopolista vahventamaan sen alueen ilmapuolustusta ja muuta puolustusta USV-iskuja vastaan, voidakseen jatkaa tukeutumista Sevastopoliin, koska se olisi, niin kuin sanottu, se olisi operatiivisesti hyvin heikko, huono tilanne, että toisaalta se olisi merkittävä nöyrytys, jos he joutuisivat vetäytymään parhaimmilla osiltaan Sevastopolista. Ukraina todennäköisesti tulee jatkamaan iskuja Krimiä vastaan. Näiden tässä kuvattujen iskujen lisäksi niin Ukraina on tasaiseen tahtiin iskenyt pitkin vuotta droneilla, risteilyohjuksilla ja myös sabotaasi-iskuilla Krimillä olevaa logistiikkaa, varastoja, liikenneyhteyksiä vastaan, aiheuttaa Venäjälle merkittäviä tappioita. Ja valmistavat tällä tavalla sitä Krimin takaisin valtausta, jonka edellytyksenä on tietenkin se, että maalta rintamalla saadaan menestystä ja saadaan toitilainen rantamaa haltuun. Mutta kaiken kaikkiaan katsoo noita venäläisten tavoitteita hyökkäyksen alussa, todennäköisiä tavoitteita tuolla merialueella ja Ukrainan tavoitteita, niin näyttää siltä, että Venäjä ei oikeastaan juurikaan mitään tavoitteistaan kyennyt täyttämään. Taas Ukraina on saanut melkein kaiken sen, mihin se voi olettaa noilla resursseilla ja suorituskyvillä yleensäkin saavutettava, niin se on saavuttanut. Ja varsin hyvä suoritus maalta, jolla ei käytännössä ole laivastoa. Että se on kyennyt kiistämään läntisen Mustameren käytön Venäjän laivastolta hyvin pitkälle. Tappioita kun katsoo, tässä näkyy Ukrainan merivoimien tappiot, niin kuin mainitsin, niin ne on kärsinyt alustappioita, merkittäviä alustappioita käytännössä. Pääosa kalustosta menetettiin siinä heti sodan alussa. Korvaavaa kalustoa on saatu pienempää partioalustyyppistä kalustoa on saatu tilalle. Se, mikä on tärkeää, on saanut näitä pitkän kantaman meritorjuntaohjuksia ja lyhyemmänkin kantaman meritorjuntaohjuksia muun muassa Tanskasta ja Ruotsista. Ja ovat saaneet merkittävästi tätä USV-lennokkikalustoa, jolla kykenevät vaikuttamaan venäläisiin. Ja venäläiset tappiot puolestaan on aika mittavat. Risteily- ja sukellusvene kalustoa on vaurioitunut. Partioveneitä on menetetty puolisen tusinaa, mainosaluksia puolisen tusinaa. Ja niin kuin sanottu, korvaavaa kalustoa isomman alusyksikön osalta, aluskaluston osalta ei saada tuonne alueelle, mutta siitä huolimatta Venäjän Mustameren laivasto on kuitenkin edelleen täysin ylivoimainen Ukrainaan nähden. Ukraina vaan taitavasti käyttää uusia teknologioita kiistääkseen niiden alusten käytön ja toiminnan omilla merialueillaan. Mitä tästä voi sanoa, että mitä tästä voi ottaa nopeasti opiksi tähän asti Suomenkin merisodankäynnin kannalta? Yksi tärkeä on, että miinasodankäynti on edelleen tärkeässä roolissa. Jos halutaan puolustaa omia rannikoita maihinnousuhyökkäykseltä, niin miinat on merkittävä hidaste ja este viholliselle, ja kovin herkästi niitä ei lähdetä haastamaan, niitä merisulutteita toimivat. Siis maihinnousun torjunnassa hyvin meritorjuntaohjuskyky on tärkeä. Jos sulla on kyky maalittaa sitä vastustajaa niin, että se tietää, missä se liikkuu, niin meritorjuntaohjuksella voidaan saada hyvinkin mittavaa vaikutusta aikaiseksi. Kaiken perustana on se, että sulla on tilannekuva, tunnet sen vastustajan taktiikan, toimintatavat, kaluston ja sulla on ylivoimainen meritilannekuva, niin silloin sulla on edellytys käyttää sitä miina-asetta että ohjusasetta tehokkaasti. Yhteisoperaatiot on tärkeitä, Ukraina osaa sen paremmin, siellä merivoimat ja ilmavoimat toimii hyvin yhteen. Venäjällä merivoimien ja ilmavoimien yhteistoiminta on selkeästi ollut heikompaa. Jos aikoo selvitä siellä merialueella tänä päivänä, niin omien alusten ilmatorjuntakyky ja omasuojakyky on todella merkittävässä roolissa sekä vastustajan ilmavoimaa että meritorjuntaohjuksia, että droneja, kauko-ohjattuja USV:tä vastaan, niin kaikkeen tähän pitää olla kyky torjua, että voit itse toimia sillä merellä, jossa tietenkin se oma valvontakyky on tärkeä ja meritilannekuva niin, että pystyt saamaan ennakkovartuksen niistä uhkista. Oma miinanraivauskyky ja sukellusvenen torjuntakyky on myös keskeisiä, ja kun katsoo, mitä Suomen merivoimissa on viime vuosina kehitetty, niin ihan oikeasuuntaisia asioita on tehty. Mielenkiintoista nähdä, miten nämä vanhimmat lennoket ja USV tulevaisuudessa vaikuttaa merisodankäynnin kuvaan. Tässä vähän merisotaa. Kiitoksia mielenkiinnosta. Näkemiin.